Tervetuloa Sipan jatkapajalle. Viimeksihän meillä homma jäi kesken, koska uusi perävälitys oli rikki, eikä auto sen vuoksi ollut ajokelpoinen. No nyt olisi sitten uuden rikkinäisen perään 3.15 välitys siirretty vanhan perään sisään ja simmailtu kohdilleen, niin päästään ajeleen. Lisäksi muutakin muutosta on tapahtunut. No niin, nyt on vähän edellisen videon jälkeen tullut pikkusen muutosta, että meillä on tämmöiset uudet takaläskit tänne vaihtunut alle, eli tämmöiset Tojon R88R, 3 kun niitä nyt onkaan, niin uutta hienoutta, mitä Toyota on saatavilla, että tuntuisi olevan aika hyvin pitoa noissa, että kun koneteho on noussut, niin pitäisi pidot riittää noiden renkaiden kanssa. Ja sitten eessä on vaihtunut tämmöiset vähän kapiammat porpetit tänne, eli 9-tuumaisten tilalle 7,5 porpetit, mikä tunnustaa vähän oudolta ehkä, mutta tämä on ihan vaan sen takia, kun ei oikeasti mahtunut pyörimään nuo 9-tuumaiset kunnolla. Siis kyllähän nyt pyöri, mutta ei oikeasti pysty semmoista aggressiivista ajaa tekemään, kun hieroo tonne sisälle runkoja joka paikkaan renkaat kiinni. Eli nyt on tämmöiset 7,5 kapiammat paikalla. Toivottavasti näillä saadaan driftingiä varten kääntökulmaakin enemmän tähän autoon. Ja sielläkin on Tojoa paikallaan ja Processia, mutta sitten on ihan perus katumallit, eli ei mitään semisliksiä oo siellä. Niin. Eiköhän me näillä ajeta sitten loppukesää, mitä tässä on paikallaan. Seuraavaksi kai me ruvetaan säätöhommia tähän autoon ja tutustumaan erilaisia säätötapoihin, mitä tuossa mekassa on. Eli ei muuta kuin turvavyö kiinni ja säätämään. Perinteisesti näitä on säädetty kadulla siten, että toinen ajaa ja vänkärin paikalla toinen sitten istuu läppärin kanssa ja säätelee menemään. Yksin ajaillessa ja säätäessä läppärin naputtelu on kuitenkin vaarallista, niinpä tässä pari keinoa, joilla saa mekaa säädettyä kadulla, jos ei apumestari saatavilla. Ensimmäisenä pitää käydä ajamassa vähän lenkkiä lokkaus päällä. Heti ei mihinkään liikenteen sekaan toki kannata lähteä, vaan säätelee alkuun ensin parkkiksi lähtää pihatielle, että auto on edes ajettavassa kunnossa. Sitten vasta vähän pidempää lenkkiä, kuten minä tässä teen. No, kunhan on vähän logia otettu, voidaankin pistää auto parkkiin ja avata logi Megalock-wieferiin. Lisäksi avaa myös käytetty MSQ, jotta saadaan bensakartta näkyville. Ja logia tutkimalla voidaan säätää seosta paksummalle, jos on ollut laihalla, tai sitten laihemmalla, jos on ollut paksulla. Tähän tapaan. Tätäkään ei itse asiassa ole pakko tehdä käsin, vaan jos olet ostanut Megalock-wieferistä maksullisen version, niin siinä on tämmöinen VE-analyysitoiminto, joka tekee homman puolestasi tähän tapaan. Eli ei muuta kuin syötetään muokattu MSQ Megan sisälle ja käydään ajamassa uusi lokkauslenkki. Aikansa kun tätä toistaa, alkaa VE-kartta olemaan hyvällä mallilla. Sitten toki jos olet ostanut Tunnel Studiosta maksullisen version, löytyy siitä autotune-toiminto, mitä voi käyttää myös. Sitä käyttäessä kannattaa vaan laittaa jonkinlaiset filterit käyttöön, koska varsinkin lähellä tyhjäkäänti oleva alipainealue menee herkästi ihan pieleen autotunea käytettävissä. No kuitenkin tässä käytän autotuneen apuna hakeessani bensakarttaa kohdilleen minimiahtopaineille. Mutta eipä se aina mene näin hienosti, että vaan autolla jäin ja säätämään. Huomaatteko tässä aiemmassa videossa mitään outoa? Joo, oli ehkä aika hankalaa, koska nostin kaasun nopeasti, mutta entäpä tässä? Jep, eli kone ei vedä normaalisti 5 tonnin jälkeen ahdoilla. Tämä vika korjaantuu sitten hetkellisesti naputtamalla sytytystulppien kärkivilin 0,8 millistä 0,5 milliin, jonka jälkeen kokeilin nostaa ahdot 1 baarin tuntumaan.
eiköhän se ampunut heti ahtoputken irti. Se nyt oli helppo korjata parantamalla ahtoputkia, mutta korjauksen jälkeen aiempi sytkäongelma palasikin maagisesti takaisin. Joo, eihän se paska pelannut. Siellä on jotakin sytkässä ongelmaa, kipinä ei riitä. Sitä on nyt tässä ihan urakalla tutkittu ja ei ole oikein vielä oikeastaan löytynyt syytä, että kaiken on mahdollisuus löytynyt, että mietitty vielä mikä tämä, eli mitä virta tuli niitä alkuperäisiä johtosarjaa pitkin, niin sehän tuli auton virtalukolta asti kaukaa, niin se hoitettiin ja täällä nyt relejä suoraan akkujännettä tulee virtapuolelle, että varmasti se riittää ja siitä ei ollut mitään hyötyä ja on kokeiltu eri puolia, eri tulppia on kokeiltu ja eri kärkiväliä. Kärkiväliä nyt vähän saa pelastettua tilannetta, että välillä saa sen käymäkin oikein ja että ei ole oikein niin vakaa homma. Ja nämä on puolat mittailu ja no niin, mitataanpa nämä puolat sitten, että näissä puolissa on vikka. Eli ensimmäiseksi mitataan tuo puolan primaaripuoli. Se näytti, että puoliohmia pitäisi tuohon aiemmin lapun mukaan olla tuo impedanssi. Niin katsotaan, pistetäänpä tuon, eli 2 ylintä nastaa ja joo, se mittari laskee siihen puoleen ohmiin ja sitten katsotaan tuo sekundaripuoli, tää on täältä mistä kipinä tulee, sitten tuo alinnasta tuo jostakin about 9 kilo ohmia olla ja no niin, sehän siellä on 8,5 taas näyttää se speksi tarkalleen. Eikä. Ja kun nuo kaikki puolet näyttää samaa, niin toteamme, että puolet on ehjiä, että ei niissä ole mitään. Kaikki on koettanut mittailla ja oikeastaan mistä löytyy mikään, mihin se kipinä hukkuu. Sitten nyt kun rupesin mittaamaan paljon näistä, en viitti näitä kalliita aiemmin-puolia mitata, otin näitä hommoja orkispuolia tuosta, niin ei mene virtaa läpi, että heittämällä oli 5 amperia, kun lähempänä 2 amperia, mitä menee varmaan virtaan noille puolille jostain sitten KDFiltä. Eli tuo KDF vaikuttaisi rajoittamaan noiden puolien virtaa ja siksi niihin ei kipinä riitä nyt tässä. Eli on ruvettu tutkimaan mitä tuo KDF, jossa on ongelma. No niin, siinäpä se on KDF taas aukastuna ja täällä on tosiaan tämä mappianturi, mikä me vaihdettiin viimeksi ja sitten katsotaan toiselle puolelle, täältä löytyy nämä sytkäkivet ja tätä vissiin tätä samaa riviä käytetään myös M60 kasikoneiden kanssa, kun täällä on 8 sytkäkivet on tuolla, mutta tässä nyt käytetään näitä kuutta sytkäkiviä vaan mitä on ja sitten on ihan nuo sytkäkivet, ne on melko hyvät vetit, nämä näytti, että maksimissaan 20 amperia ja sitten kun lämpiää, niin minimissäkin 14 amperia pitäisi näistä mennä läpi, että periaatteessa nämä sytkäkivet ei pitäisi olla ongelma. No, sitten tässä näette tämmöisen hassun komponentin, mitä sinne nyt lukkeekaan. B0250. Niin tuo on tuossa sytkäkiveen maavälissä ja en oikeastaan löytänyt ainakaan, että mitä tämä komponentti tekee. Se vaikuttaisi olevan niinku 0 ohmia, että se ei niinku tee sille, mutta joku sillä on merkitys vaan. Tuossa on mulla tuo oma auto M52 boksi ja se oli samassa paikassa vähän sama-oloinen komponentti, mutta siitä löytin, että se saattaisi olla tuo virran niin kulun 2,5 amperia ajoittuvan komponentti, eli tämä nyt saattaisi olla se komponentti, mikä estää tämän homman pelaamisen. Eli todennäköisesti tämä tarkoitus on, että estetään paskista tehtyä piirilevyä ja systeemien sulamasta, eli täällä on tarkkana latausaika ja kaikkien kanssa on, jos tämä ottaa pois, niin nyt kokeisin ohittaa nämä komponentit ja katsoa mitä se pelaa, koska sitten ei pitäisi olla mitään mikä rajoittaa sen virran kulkua tässä systeemissä, niin tehdäänpä hyppylangat näytti täällä ja kokeillaan mitä se pelaa. No niin, sen näköinen viritys sieltä tuli, eli nyt nämä virranrajoituskomponentit ihan vaan hoitettu sillä, että tämä mikä maajohto, mihin nämä yhdistyy normaalisti, niin on siitä vetänyt hyppylankan näette, mikä tulee tässä maa yhdistyä näihin sytkäkiviin kaikkiin, niin ohitettu sillä tavalla. Periaatteessa näihinkin voisi tehnyt tehdä jumpperi tähän yli, mutta se, että jos tämä ei oikeasti tämä ratkaisu pelaa, niin voi olla aina hankalaista ottaa pois, niin nämä johot on tosi helppo ottaa tästä pois, sitten jos onkin ongelma, että nämä johdot on tosi helppo ottaa pois, jos paljastuukin, että tämä ei ole se ratkaisu ja noista vaan haittaa. Ei muuta kuin boksilla jään ja kokeilee.
Ei lopu pensa kesken. Niin, nyt ei oikein. Hyvä tuo mittari. Siinä kosketus häikkäli. Jääkemikaallistuksen pakkailla. Kuinka kaukaa vaan täällä. Tekis aina niin miljoona kertaa takaisin. Aivan sama paikka. Joo, eihän se pelaa edelleenkään. No, täytyy vielä tutkia sytytystä tarkemmin. No niin, sitten ruvetaan testaamaan näitä puolia, että mikähän niissä voisi olla. Niin täällä on täällä Mekassa tämmönen Injector Test Mode ja pistetään tuota vaikka, että 1,5 ja A ja tuossa on Well Time ja käynnistetään, että starttia, niin sieltä se rupeaa tässä pari tulupaa ruveta naksuttamaan. No niin, toivottavasti se näkyy siellä kun ne napsuttaa ja noita vaihtaa sitten nuo. Seuraava puolapari. Noin se vaihtuu eri paikkaan ja sitten vielä kolmas puolapari. Joo, pääskyset siellä visertää. Voidaan lisätä dwell time, eli tuo kipinä pitää kasvaa, niin on 4 millisekuntia, 5 millisekuntia, 6 millisekuntia. Kyllä siellä näkyy enemmän kipinää ja äänestä päätellen ainakin on enemmän kipinää. Meidän tässä nyt pienennetään. 2 millisekuntia ja sillä kipinät iskee ja no ja vieläkin. Hyvin pelaa. No niin, nyt se on tällä ihan jäätävä iso kärkiväli, niin katsotaan mitä se nyt. Joo, kipinää tulee. Näyttää pelaavan isollakin kärkivälillä. No, viimeisenä testinä otin tulpat kokonaan pois. 4 tulpan johtoa näyttää pelaavan silti oikein. Mutta pari liö kipinää ihan väärästä paikkaa. Olisikohan se vika vihdoin löytynyt. No niin, eli kun te näette, niin noista tulpahattusta iski vähän tuota kipinää läpi, niin kokkailenpa ihan huvikseen laittaa tämmöiset orkkispuolien tulpahatut tonne paikalleen, että jos ne estää sen kipinän hyppäämisen sieltä. Jos ei se auta, niin pitää ihan kokonaan uudet puolenjohot teettää tähän näitä, saa pelaamaan. Pistäänpä nämä paikalle ja kokeillaan miten se ottaa. Niin, sehän vetää ihan eri malliin. Yhteisläppärin kyllä katkesi, mutta eiköhän se pysy päällä, jos vähän velliä puottaa. Seuraavaksi oteltiinkin kuivia kelejä, että päästiin vähän säätämään ja koittamaan ahtoja nostaa kilosta ylöspäin.
Velas ja seoksetkin on nyt ok, mutta ahdot ei noussut kuten halusin, eli vähän lokia tutkimaan. Sano, että meilläkin on liian löysä jousi. Sekin on hyvää nimetä oikein. Pistät sinne random säätä, niin paskaa, ihan enemmän aatava. Mutta mä alakauden sinne, että ei tämä vielä hirveästi enempää tarvitse tätä potkua. Onko tää vaikka 240 katsotaan miten se nostaa sen. Tällä on vielä helppoa ei. 1,2 maksimissa. Ensi kesänä ei. Alkaa kuuma. Hiekkaa on sulla joka paikka. Niin on, mistä se onkin? En mä tiedä, että kun vauhtia tulee, niin sitten alkaa pölyä. Täällä koella vai jostakin alla. Jos joku vähän hiekkavuosi, kun tonne ikkunan karvit, niin sitä on tulee jossakin. Mitä on imuri? Et tiedä sä tänä itsekin. 1,4 pitäisi mennä. Elää niin paljon. Niin mä katson, kun se oli äsken 1,2 eikä se noussut sinne asti. Mä katson, että saako se nostettua edes. No. Joo. On kyllä sitä aika paljon kerran vauhtia tuolla nelosella. Ei ollut autotune edes päällä. Joo, ei nouse tuo enemmän. Eikä mukaan noussut. Ei nouse. Se oli liian löysä jousi. Mutta tämä kyllä kävi vähän tuolla päällä. Ja on se siis, se käväsi tuossa, kato, se on käynyt no 1,2 just. No mä tuossa. sanoin, että 1,2. Mut sit se kato, Laski. se ei niinku mikä tuossa on? 5600 jälkeen ei saa enää, sen jälkeen tipahtaa sitten alas. Elikkä se oli jousilla. Joo, se pitää, se kato, se on niinku tapissa tuo ja niin se ei silti nosta. No se pitää katsoa. Mut se, katsotaanpa seoksi. Mä veikkaan, että sitä KKDltä sain. Jossakin oli niitä jousia. Paska se ei oo niin. Tämä riittää nyt mulla alkuun ihan hyvin. Joo, kyllä näytä se hyvin pelaavan nyt. Nyt otanko se video? Joo. Mä pistän tämän lokkaamaan kumminkin tämän näin. Niin se joo. Jep, eli jäikempää hukkaportiosta tilakseen. Mutta tässä vielä loppuun muutamat kiihdyttelyt.